pintaan pettävään, mutta kaiken hän vei ja lähti uuden. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jon Aluksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Terveisiä 12H-livestä. Joo, mä pirin tänään 12H-liven, kun sitä kysyttiin eilen, että miksi sä pirin 12H-liven, kun lupasin, niin mä sitten pirin tänään 12H. Ja en tiedä, miten menee, miten YouTube on sen ottaa, että tallentuuko se 11H-live, mutta joo. Mä yritin kyllä striimata vähän sen enemmän, mutta joo, mä just äsken lopetin striimin ja menen tästä varmaan kohta tonne sänkyyn rauhoittumaan ja joo, koko päivä tullut taas liveteltyä, että joo, ei, se näyttää edelleen yksi, kattoko vaikka, siellä on 11.54 tuntia. Olisi pitänyt varmaan vielä jatkaa enemmän, mutta en mä vaan jaksa enempää striimata. Mut joo, ihan sama. Jartsa taas kumminkin valittaa tosta aiheesta sitten valittakoon, mutta ei oo mun vika, jos YouTube ei tunnista, että mä oon striimannut sen ajan, mutta niin no joo. Ihan sama. Sanoko mitä sanokoon? No se näyttää melkein, että olisi striimattu 12 tuntia, mutta en tiedä sit. Joo, milloin seuraava 12H-live? En tiedä. Siinä voi mennä kauan, kun mä taas teen. En mä jaksa pitää useasti niitä, vaikka niitä on välillä mukava pitäjää. Mä joutuin mykistelemään tänään taas paljon trolleja, mutta joo, melkein YouTube näytti sen, että olisin striimannut sen ajan, mutta mitäs teet? Mä en jaksa striimaa silleen, että se näyttäis aina se 12H. Mut joo. Joo, mä jatkossakin lopettelen varmaan silleen, että en mä tiedä, teeks mä enää yli pitkään liveitä kuin tänään. Aina yritin kokeilla, mutta eipä se onnistunut. Mut ei oo mun vika. Mut tämä ei kumminkin tänä 12H. Ja se onnistus. Vaikka YouTube on eri mieltä, mutta joo. Siitä ei tarvi sitten valitella. YouTube ei näytä, mitä YouTube näyttää. Joo.
En mä tajun, miksi YouTube ei suostu tunnistamaan, että kun mä lopetan, niin en mä tiedä, miksi mun täytyisi striimata yli pitkä live, että se näyttäisi aina se 12H. Mut joo, ei voi mitään, YouTube on YouTube. Joo. Tai sit. Jos ei... Hei, mä voisin tehdä silleenkin, että voisin tehdä 12H liven jälkeen videon tai sitten tallennan livestriimi kohokohtaan siitä, kun mä lopettelen 12H liven ja julkaisen sen videon muodossa sen striimin ajankohta. Et, niin. Et, näin on. Mutta tänään tuli kumminkin striimattu ja siinä luki, että striimi alkoi 12 tuntia sitten. Et joo. Joo, se on sitten moi. Nonni, nyt on taas kuu vaihtunut ja nyt on marraskuu, joten hyvää marraskuuta teille kaikille ja tilatkaa mun kanava, please, äkkiä. Mä haluan sanoa sen mun tavoite täyteen, mutta tilatkaa kanava. Joo. Näin on. Tilatkaa ees marraskuun kunniaksi. Et joo, hyvää marraskuuta teille kaikille.